Päivää täältä huoneremontista. Tässä kun on maalailut tätä seinää, niin tullut mieleen noita Jeesuksen sanoja niistä fariseuksista, jotka kalkitsee valkeaksi kaiken, vaikka siellä olisi mustaa ja huonoa sisällä, niin alla. Ja piilotetaan kaikki se vääryys ja synti niin kuin valkeaksi kalkittujen seinien sisälle. Ja täällä nyt mä oon tehnyt tätä uutta seinää. Tässä on niin kuin kyprokkia ja sitten on maalia pantu päälle ja pakkelia. Ja kaikki siinä näyttää aika hyvältä. Tietenkin täälläkin on tämmöisiä koloja, joita joutuu vielä korjaille ja paikkaille. Mutta sitten tämä yhden seinän jätin, kun tätä ei tarvitse lämpöeristää, niin halteksiseinän. Ja nyt kun alkoi panneen tätä valakosta kalakkia päälle, niin alkoi paljastua tämmöisiä ilmakuplakohtia täältä, jota ei muuten huomannut. Mutta sitten kun alkoi maalia laittaa, niin alkoi näkymään kaikki virheet sieltä maalialta. Tuo uusi kyprokkiseinä, niin sielläpä ei olekaan oikeastaan mitään ongelmaa, että se on hyvä ja näin. Eli saa miettiä vielä, että pitääkö panna kyprokki tuohonkin seinään, mutta tässä kun niin kuin maalailin, niin tuli mieleen nämä Jeesuksen sanat, että täältä Matteuksen evankeliumin 20. Pitäisiköhän tuo maski ottaa pois päästä. Niin täältä Matteuksen evankeliumin 23. luku ja voi teitä kirjanoppineet ja fariseukset, te ulkokullatut. Kun te olette valkeiksi kalkittuin hautojen kaltaisia, ulkoa ne kyllä näyttävät kauniilta, mutta ovat sisältä täynnä kuolleiden luita ja kaikkea saastaa. Samoin tekin ulkoa kyllä näytätte ihmisten silmissä hurskailta, mutta sisältä te olette täynnä ulkokultaisuutta ja laittomuutta. Voi teitä kirjanoppineet ja fariseukset, te ulkokullatut, kun te rakennatte profeettain hautoja ja kaunistatte vanhurskaisten hautakammioita ja sanotte, jos me olisimme eläneet isäemme päivinä, emme olisi olleet osallisia heidän kanssaan profeettain vereen. Niin te siis todistatte itsestänne, että olette niiden lapsia, jotka tappoivat profeetat. Täyttäkää siis te isäenne mitta, te käärmeet, te kyykäärmeiden sikiöt, kuinka te pääsisitte helvetin tuomiota pakoon. Sen tähden katso, minä lähetän teidän tykönne profeettoja ja viisaita ja kirjanoppineita. Muutamat heistä te tapaatte ja ristiinnaulitsette, ja toisia heistä te ruoskitte synagogissanne ja vainoatte kaupungista kaupunkiin, että teidän päällenne tulisi kaikki se vanhurskas veri, joka on maan päällä vuodatettu, vanhurskaan Aapeliin verestä Sakariaan Barakiaan pojan vereen asti, jonka te tapoitte temppelin ja alttarin välillä. Totisesti minä sanon teille, tämä kaikki on tuleva tämän sukupolven päälle. Jerusalem, Jerusalem, sinä joka tapaat profeetat ja kivität ne, jotka ovat sinun tykösi lähetetyt. Kuinka usein minä olenkaan tahtonut koota sinun lapsesi, niin kuin kana kokoaa poikansa siipiensä alle, mutta te ette tahtoneet. Katso, teidän huoneenne on jäävä hyljätyksi, sillä minä sanon teille, tästä edes te ette näe minua ennen kuin sanotte, siunattu on, olkoon hän, joka tulee Herran nimeen. Ja tuli väkisinkin mieleen näistä Jeesuksen sanoista. Tänä päivänä on piispoja ja pappeja ja lukkareita ja kuppareita ja mitä lienneekään. Niin he vainoavat elävässä uskossa olevia ihmisiä, niin kuin esimerkiksi Päivi Räsästä vainotaan jopa tuolta luterilaisen kirkon puolelta. Eikä anneta minkäänlaista niin kuin tukea sille, että hän puolustaa Raamattua. Että hän on omanlainen profeettansa tänä aikana. Ja sitten nämä niin sanotut, jotka päältä näyttää, niin kuin Jeesus sanoi, että samoin tekin ulkoa kyllä näytätte ihmisten silmissä hurskailta. Mutta sisältä te olette täynnä ulkokultaisuutta ja laittomuutta. Ja sitten hän sanoi vielä, että ulkoa näyttävät kauniilta, mutta ovat sisältä täynnä kuolleiden luita ja kaikkea saastaa. Ja täytyy sanoa nyt, että niin kuin, kun ajatellaan näitä niin kuin piispoja ja Suomenkin piispoja, niin kaikkia
harhaoppia tuodaan seurakunnan sisälle ja eksytetään ihmisiä pois niin kuin Jumalan tuntemisesta. Ja päältäpäin näytetään hirveän kauniilta ja hyvältä, kun on pitkät violetit viitat ja on tuossa sokeripala kurkulla ja paimen sauva kourassa, hirveän pitkä lakki päässä, niin puoli metriä ainakin tai metri pitää olla lakki, että on hurskaan näköinen päältäpäin. Mutta Jeesus sanoo, että sisältä. Sieltä sisältä te olette täynnä kuolleiden luita ja kaikkea saastaa. Ja ulkoa päin ihmisten silmissä näytätte kyllä kauniilta, mutta sisältä olette täynnä ryöstöä ja pahuutta. Ja Jeesus nuhtelee, hänhän ei nuhdellut oikeastaan hirveän voimakkaasti koskaan niin kuin tavallisia syntisiä, vaan hän armahti syntisiä ihmisiä ja oli heille armollinen niille ihmisille, joita nämä fariseukset oli joka välissä kivittämässä ja sanoi, eikö tuommoiset pitäisi tappaa tuommoiset, kun ne on tuommoisia tekoja tehnyt. Niin kuin esimerkiksi se aviorikoksesta kiinni otettu nainen, esimerkiksi syntinen. Ja, mutta Jeesus armahti syntisiä, kurjia ihmisiä, niin kuin tänäkin päivänä armahtaa kaikkia syntisiä. Mutta hän vihaa tämmöisiä niin kuin pappeja ja piispoja, jotka harhauttaa ja eksyttää ihmisiä kaikkeen vääryyteen. Ja Jeesus niin kuin valtavasti tästä puhuu, että Mooseksen istumilla istuvat kirjanoppineet ja fariseukset. Sen tähden kaikki, mitä he sanovat teille, se tehkää ja pitäkää. Mutta heidän tekojensa mukaan älkää tehkö, sillä he sanovat, mutta eivät tee. He sitovat kokoon raskaita ja vaikeasti kannettavia taakkoja, panevat ne ihmisten harteille, mutta itse he eivät tahdo niitä sormellaankaan liikuttaa niitä taakkoja. Eli he ei halua toimia sieluhoitajina eikä muuta tämmöistä, vaan he vain haluaa sen ison palakan ja ovat palkkapaimenia. Niin kuin minun eräs ystäväni, joka tuli uskoon, oli syvällä synnihädässä, oli syvälle alkoholismiin vaipunut ja sitten oli hirviässä synnihädässä ja meni kirkkoon papin tykö. Ja tätä alkoi purkamaan tätä synnihätänsä ja sieluhätänsä tälle papille. Niin pappi kuunteli vähän aikaa ja sanoi, että me ei tapa itsesi. Ja onneksi tämä mies ei tehnyt sitä, vaikka oli semmoisissa tilanteissa ja semmoisissa asioissa. Löysi sitten elävässä uskossa olevan ihmisen, joka johatti hänet Jeesuksen tykö. Eli ne ei tahdo sormellankaan niin kuin liikuttaa niitä taakkoja, joita panevat ihmisten päälle. Ja kaikki tekonsa he tekevät sitä varten, että ihmiset heitä katselisivat. He ei halua, että ihmiset katsoo Jeesukseen, vaan että he heitä katselisivat, näitä pappeja ja lukkareita, talonpoikia ja kuppareita, että ihmiset lois katseensa siihen ihmiseen, palvelijaan. Kun Johannes Kastaja sanoi Jeesuksesta, että katso Jumalan karitsa, joka poisottaa maailman synnin. Hänen tulee kasvaa, mutta minun vähetä. Se on se oikea asenne, että Jeesuksen pitää kasvaa ja meidän vähetä. Me ollaan vaan syntisiä, armahdettuja ihmisiä ja armosta syntimme anteeksi saaneita, niin meidän tulee niin kuin vähetä ja Jeesuksen kasvaa. Mutta nämä haluaa, että ihmiset heitä katselisivat. He rakastavat ensimmäisiä sijaa pidoissa ja etumaisia istuimia synagogissa. He tahtovat mielellään, että heitä tervehditään toreilla ja ihmiset kutsuvat heitä nimellä rabbi. Mutta te älkää antako kutsua itseänne rappiksi, sillä yksi on teidän opettajanne ja te olette kaikki veljiä. Ja isäksenne älkää kutsuko ketään maan päällä, sillä yksi on teidän isänne, hän joka on taivas. Älkää antako kutsua itseänne mestareiksi, sillä yksi on teidän mestarinne, Kristus. Vaan joka teistä on suurin, se olkoon teidän palvelijanne. Mutta joka itsensä ylentää, se alennetaan, ja joka itsensä alentaa, se ylennetään. Mutta voi teitä kirjanoppineet ja fariseukset, te ulkokullatut, kun suljette taivasten valtakunnan ihmisiltä, sillä itse te ette mene sisälle, ettekä salli meneväisten sisälle mennä. Eli ensinnäkään nämä monetkin papit ja piispat ja näitä on vapaissa suunnissa jo nykyään myös samalla lailla, että en puhu pelkästään jostakin
kirkon piiriuskovista tai muista, mutta niitä on joka puolella tänä päivänä näitä pappeja ja saarnamiehiä, ja, jotka ei välttämättä ole itse edes mennessä taivasten valtakuntaa. Ja puhuvat niin ympäri pyöreitä, että kukaan ei ymmärrä, että pitäisi tehdä parannus, ettei menisi kadotukseen. Mutta nämä ei ole edes itse sisälle menossa. Ja ne jopa niillä puheillaan estää niitäkin, jotka haluaisi mennä sinne taivasten valtakuntaan sisälle. He ovat niin näitä kalkkiseinäsaarnaajia, että voi teitä sokeat taluttajat, jotka sanotte, jos joku vannoo temppelin kautta, niin se ei ole mitään. Mutta jos vannoo temppelin kullan kautta, niin hän on valansa sidottu. Eli raha on siellä kaiken niin kuin vaikutin ja tärkein, että minä saan palkan ja minä hyödyn tästä tehtävästä taloudellisesti. Ei ole Jumalan valtakunta tärkeä, vaan se raha. Ja se kulta, kun kultaa tuot uhurraat sinne, niin se on, sitten on hyvä uhri. Te tyhmät ja sokeat, kumpi on suurempi, kultako vai temppeli, joka kullan pyhittää? Jos joku vannoo alttarin kautta, niin se ei ole mitään, mutta jos joku vannoo sen päällä olevan uhrilahjan kautta, niin hän on valansa sidottu. Te sokeat, kumpi on suurempi, uhrilahjako vai alttari, joka uhrilahjan pyhittää? Niin tämmöisiä on nämä nykyajan saarnamiehet, että niin kuin evankeliumin julistaminen ei ole tärkeintä, vaan kalkilla valkaiseminen. Sillä tavalla, että kaikki peitetään, kaikki pannaan piiloon, maalataan umpeen ja ollaan mukaan niin kuin oikeita pappeja. Mutta mä sanon, että Jumalan tuomio tulee joka ainoalle saarnamiehelle. Mutta Jumala on armollinen syntisille ihmisille, sitä joka syntiänsä katuu ja kärsii synnistänsä ja haluaa anteeksi ja armon ja rauhan, niin Jumala armahtaa, mutta hän vihaa fariseuksia ja kirjaoppineita, jotka vain päällisin puolin hyötytarkoituksessa ovat uskovaisia. Siunausta.